He ovat tulleet tänne suorittamaan outoa ja salaperäistä operaatiota. Osa heistä ehkä tuntee toisensa, osa tapaa ensi kertaa. Ja vaikka heidän ajatuksensa ovat muilta salatut, tulevasta tehtävästä suoriutuminen edellyttää heiltä täydellistä luottamusta toisiinsa. Ulkoapäin he näyttävät valmiilta ja itsevarmoilta, mutta pinnan alla lymyää kalvava epäilys siitä, että kuka tahansa heistä voi olla juonittelija. Ennen pitkää kaikki salaisuudet paljastuvat. Siihen asti jokainen on epäilty, mutta kuka on Myyrä? Myyrän 3. kausi sunnuntaisin 9. 3. huhtikuuta alkaen MTV-palvelussa ja MTV-kolmosella.